Emma oli muuttanut omaan kotiin rauhassa asumaan. Mutta sitten hän päätti, että hän lähtee spa-hotelliin. Mutta ei tiennyt, kumman pojista ottaisi mukaan, sillä hänellä oli vain 2 lippua. Mä soitan nyt vaikka Jackille, koska mä tykkään jotenkin enemmän Jackista. Moi Jack, voiko tulla mun kanssa spa-hotelliin? Joo. Ok. No, sä voit tulla vaikka nyt heti, koska mä oon ainakin lähdössä. Ok, mä tuun. Moikka. Vaikka. Nyt odotellaan, että se tulee. Mä tulin jo. Sä asut vähän matkan päässä. Miten sä tulit nopeasti? Mä lensin. No ei. Mä tulin kävellen. Tai mä juoksin. Mut ihan sama. Mennään. Joo, odota nyt hetki. Ei, mä tarviin vielä yhden jutun. Okei, mä menen tähän. Mut mä otan koulupannan ne 2 pois. Ok, mä menen tähän. Hei, siirretään näitä vähän lähekkäämmin. Sitten tätä vähän vielä. Näin. Okei. Noin. Au. Niskanikkamat ei oo ihan hyvät vielä enää. Hei, mä käyn hakea sen ihme aineen, mitä siihen laitetaan. Selvä. Odotellaan sitten. Mä tulin. Selvä. Mä laitan sun naamani tätä ekaksi. Noin, nyt mä laitan itselleni. Jack, mä olen nyt vaan maata tässä jotain 15 minuuttia. Mä menen pesen nyt tän pois. Mene vaan. Hei Jack, meneekö säkin nyt pesemään? Joo, mä tuun kohta. Joo. Tuntuupa nyt hyvältä. Kuinka se lattia? Joo. Mä vien tänne pois. Noin. Joo, lähdetäänkö? Joo, mä vien tänne 2 pois. Noin, valmis. Joo, lähdetään. Hei, ota mua. Oli kyllä ihan hyvä. Oli kyllä ihan sairaan hyvä paikka.
Niin oli. Mut missä on Harjaan? Se taisi tippuu. Mä käyn hakea sen. Okei. Ding ding ding. Emma tuli viesti. Haluaisiko tulla leffaan mun kanssa? Enhän minä tuommoisia viestejä lähettele. Se tuli vielä kaiken lisäksi minulta. Läskykö vettä? Ei. Hyvä. Ei. Hyvä. Koska muuten en mä ois huomannut. Otan tuohon nätisti ja tuo. Noin, en mä huomaa mitään. Joo, mutta mä menen kyllä nyt nukkumaan, laitan tän tähän. Joo, moikka. Moikka, eli tää video tässä. Muistakaa tilata kanava ja seuratkaa sarjaa ja laittakaa tykkäyksiä. Moikka!